Olen nyt lähdössä toteuttamaan tehtävää Lontooseen. Tehtävä on annettu minulle. Tehtävä on sellainen, josta ei voi kieltäytyä. Matkustan siis Lontooseen kohtaamaan pahimmat pelkoja. Englannin sää, Englannin ruoka ja mikä pahinta, pubeissa tarjottava lämmin olut. Mutta olen varma siitä, että pystyn suoriutumaan tehtävästä. Apunani minulla on Ninja ja Jarmo. 2 Ninjaa ei voi epäonnistua. Tämä tehtävä on Ninja, tehtävä Lontoossa. Vain hetki, niin bussi saapuu. Bussi, joka vie minut tapaamaan Ninja-toveriani Jarmoa. Sitten alkaa suuri seikkailu. Please be reminded that London Underground travel cards, Freedom Passes, Oyster cards and Heathrow Connect tickets are not valid with the service. They must come to know that there would be no hiding. Also condemns the Irish Police Service, the Gardaí, for conniving at the events of Olemme nyt saapuneet Lontooseen. Meillä on tehtävä. Ja tämä tehtävä tulee nyt toteutetuksi. Mikään ei voi enää estää meitä toteuttamasta sitä. Sillä siitä ja meidän toiminnastamme riippuu länsimaisen sivistyksen kohtalo. Hyvät naiset ja herrat. We have a mission.
Takainen näkyvä baari on meidän hotellimme. Se on erittäin hieno. Hotellimme baari. Hotellimme, johon meidät Prince William hotellista Paddington-aseman liepeltä käännytettiin ja sanottiin, että se on ihan lähellä keskustaa ja ihan korvaavan huoneen antavat sitten täältä. Tosin tämä on ihan maaseudulla. Tämä on metrolinjojen ihan siellä päässä. Mutta korvaamaton. Korvaamattoman hieno ja ihana. Ette tiedä kuinka nautimme olostamme täällä. Minä ja ystäväni Jarmo. Joskus se vaan pistää vähän korpeamaan. Emme ainoastaan hotellissa viettäneet aikaamme. Kävimme myös tutustumassa Natural History Museumiin, Jarmon entiseen työpaikkaan. Excuse me, sir. I'd like to find my way to the Paddington station. Paddington station. It's all there, sir. Thank you. Ask. Ja tuossa takanani on Rembrandtin kuuluisan Bathissa syntyneen englantilaisaatelisen ensimmäisiä rakennuttomia taloja. Rembrandt on kuuluisa siitä, että hän insinööriopintojensa ohessa rakennutti taloja ja asui tuossa myöskin 21-27 ikävuoteen ja niin poispäin. Sitten kyllästyttyä hommaa hän muutti Hollantiin ja alkoi taidemaalariksi, mistä urasta ei ainakaan tietääkseni juuri mitään kuulu. Takana oleva patsas, Vincent Victims, kertoo Be my guest. On prinsessa Dianan ja hänen sulhasensa Dodin kuolema kunniaksi pystyvä patsas. Nämä kuolivat Pariisissa 1987. Oliko se 97? Anteeksi, 97 se oli. Ja tämä käsittämättömän ruma muistoverkko on sitten pystytty heidän muistokseen tänne Harrodsin Kavarataloon Lontooseen. Älkää kysykö minulta miksi. Päätän raportin tähän.